Mut siis me ollaan nyt täällä jonain autiotalolla. En nyt kerro mihinä, mutta koska täällä on kampoja, siinä on nopeat lasit. Eli me täällä. Sitten me ollaan menossa vielä tonne. Me mennään vielä yläkertaan. Ja näin. Me on käyty täällä. Toimiikohan tää lamppu? Oh shit. Ei toimi. Selvä. Ei oo mitään ihmeellistä. Mut siis mua äsken Mikki hiiri. Äsken pätkäs kuvaus mun editoidessa se pätkä tuohon alkuun. Meneekö se ylä? Jep. Siis mun käyty täällä ei oo meillä mitään ihmeellistä, mutta siis... Jep. Eli me ollaan käyty täällä. Me ollaan siis käyty täällä. Mä kuvailen kaverin kanssa ja siis sillekin tulee video sen omalle kanavalle. Pistän kanavan deski. Ja näin. Ja täällä ei oo peilejä edes. Täällä on jotain. Täällä on jotain turhuuksia. Täällä on joku huone. Tuossa on joku vitun possukka. Kyrpä. Okei, ja siis God. Tuolla on joku tommonen. Tuolla on jotain turhaa paskaa. Aha, tuolta on hainut. Joo. Tuolta on kattohajalla. Aika. Mikä kirja siellä on? Mä en kuule rupea tänne käymään. Hei, tosta on onks tosta tippumassa? Ei täällä on muuten yksi lato. Me mennään vielä sinne. Lato juttu. Me mennään vielä yhteen latoon, mikä on tässä ihan vieressä. Ja päästään täältä pois. tuu vaan. Ei kiirettä. Oho, mulla ei zoomi päällä. Kun mä oon isomman kokoinen, niin... Oho. Eli tossa on vielä tommonen lato. Me löydettiin paikka, mistä sinne pääsee. Toi ovi, mikä tuolla on, se on ihan sika hyvin lukittu. Mutta tuolla takana on pari ovea, niin yhdestä niistä pääsee. Tai ainakin yhdestä niistä pääsee. Mitä? Mä en jaksa ruveta selittämään kaikkea. Okay. Meikö sä sinne ilolle? Okei, ja nyt mä ottelen kaveria ja näyttää. Mut mä pätkäsen tästä. Nähdään tuolla navetassa. Okei, eli tosta ei pääse. Se on ihan sika hyvin lukittu. Tuossa on hyysi. Tuossa on ikkuna, jotka on vähän hajonnut. Tuolla ei oo mitään. Täältä pääsee. Onko täällä 3 vai 2? En mä muista. Tässä on 1, 2, 3. Tästä. Mennään. Tää on joku ruosteet ja kaikki. Niin, nyt mennään. Nyt ei oo yhtä huonoa säätä, milloin me ekaan kertaa. Joo, siis täällä on tuo lunta ihan helvetissä. Siis tää on joku navetta. Navetta. Vanha navetta. Ja täällä heinä on vielä ainakin. Mikä tää on varpi? Hei, Rona. Moi! Moi. Mennään kattoo se, miten se on lukittu se ovi. Siis Tietää, että tuolla on se, miten mä katson. Siis ihan sika hyvin lukittu. Miten tässä on? Se on tuolla... Mä en ite tiiä itse asiassa. Mä en jaksa ruveta sitä aukoa. Tää on joku tyhjä varasto, mä sinne jaksa mennä. Styroksia! Hei, toitaanko me? What? Täällä on sauna. Sauna! Niin. Suomalaisten juttu. Suomi mainittu. Torilla tavataan mä tuon kaljat. Mikä talo amme? Eikö mikä tää on? Ei varmaan olla mitään vettä. Minä tiedän. Sitten täällä on vielä yksi pikkuhuone. Tuonne pistettiin varmaan jotain lehmiä. Sitten täällä on vielä tämmönen. Ja sika iso kokoinen paikka. Ja joo, mennään tänne. Mikä tää kuollut lintu? Mennään tänne. Täällä on siis yksi kuollut lintukin vielä. Ihan tämmönen perus tallivarasto on täällä on. Perus tallivarasto. Mä en kuinka hyvin nää kestää nää lattiat. Koska... Tuolla on toi reikä. Semmonen 0,5 metrin pudotus, en halua hyppää.
mä rupea tonne yläkertaan kiipeämään. En mäkään. Enkä rupea mitään tykkäys maksamaan viimein, koska tikkaan näyttää siitä. Se on kaikkein reikä jo. Linnunraato oli siinä. Siis tuolta yläkerrasta tullut reikä. Tuossa oli pikku hyppy. Mut se on Jason my feet. Jason my feet. On aika kestävää näköistä. Nyt mennään. Mä tänne. Mä oon sun vasikkakaveri. Joo, moi. Sap. Mitä ei? Onko se ollut puhelin? Jep. Tässä. Huawei Y6 Pro, koska mäkin on niin pro, niin mä tarvin pro-versiota. PR-orava, hei. Niin, sitä. Mikä tää on? Revitty. Mikä toi on? Häivytään täältä. Siis tää on luultavasti palanut. No, Koska tää on... Toi näyttää homeelta. Tuo on vihreä. Tuo on varmaan homehtunut. No niin, toi on homehtunut ehkä. Ja tää on jo luultavasti palanut. palanut. Mennäänkö? Joo, mennään. Mitäs mä pönkään sut kävin? Eli siis... Mä... Noniin. Okei, vedä se ovi kiinni. Noniin. Okei, elikkä siis... Ympäristöstä vähän vielä. Käydäänkö me muuten siellä toisella autiotalolla? Joo, mä pistän sen myöhemmin tupeen, mut siitä mun viime videosta, me kierreltiin tää vähän varovaisemmin, me ei ikinä käyty täällä. Niinku se viime video, me kierreltiin vähän varovaisemmin, se kesti 20 minuuttia. Joo. Mut tää video kestää vähän lyhyemmän aikaa. Älä. Mut siis se kesti vähän lyhyemmän aikaa. No niin, elikkä... Joo, eli me mennään kuvailemaan vielä. Mulle tulee jonkun... Varmaan puolen tunnin päästä. Joku varmaan maksimissaan tunti menee siihen, että mulla tulee uusi video. Ja sekin on autiotalovideo. Mun alutaan kiinni toi yksi ovi. Ko? Ai sun mun alla. Joo. Mut eli siis nyt tää talo on käyty läpi. Ja maksimissaan tunti menee, niin tulee uusi autiotalovideo. Sekin on täältä päin ja... Nyt me lähetään jo. No siihen asti. No moro.